Hei hei hei, se on Jarsi täällä ja tervetuloa mukaan Russian Fishing Nelosen pariin. Meillä on hieman kiire nyt tässä, eli toimitaan nopeasti. Kuten huomaatte, mä hankin kevyesti kultaa, että me saadaan näitä Nightcrawlersia hankituksi. Noin. Ne on erittäin tehokkaita matoja. Jos aiotte kalastaa, tiedättekö, monneja tai mateita. Ja sitä me yritetään tehdä, eli madekalastusta. Koska aamuyö täällä Winding Rivuletilla on todella hyvä siihen hommaan. Me jouduttiin oikein kaislikkoon, mutta ei se mitään. Ja aamuyö on tosiaan hyvä aikaa. Meillä on tässä kevyesti aikaa ennen kuin aamu alkaa. Lämpötila on ihan ok, 10,5 astetta. Se on siinä 10-9 astetta. Tietysti mitä kylmempi, niin sen parempi. Parempi mateen kannalta, eli tälle alueelle kannattaa tähdätä. Tää on hyvä made-alue. Mä olen huomannut sen. Ja meidän kannattaa muistaa kuitenkin se, että tää meidän sorento ei ole mikään kauhean tehokas, siis mikään kauhean raskas onkin. Vaan... Mikään tosiaan kauhean raskas onkin, että se ei kestä ihan hirveitä mateen painoja. Mutta pienempikin made, niin se tuottaa yleensä aika hyvin rahaa. Toivottavasti me sitten saada muutama tässä ennen kuin aamu valkenee. Asteria kestääkin sitten vähän enemmän. Eli tältä paikalla mä oon usein saanut mateita, eli nyt meidän täytyy vaan odottaa. Odottaa. Ja toivoa parasta. Lämpötila saisi olla ehkä vähän vähemmän. Noin Nightcrawlersit näitä löytyy tosi harvoin. Nämä on tosi isoja matoja. Ja niitä löytyy tosi harvoin niin kuin ei kullan kanssa. Siis niin kuin ei kullalla hankittaessa. Joskus on löytynyt 15 hopeeta, oli mun mielestä, että se oli aika hyvä diili, niin mä ostin niitä nyt sitten omalla tilleni useammankin. Ja heitetään vähän, kaivetaan vaikka matoja me sillä aikaa vähän aikaa. Mä nyt en mitään toista onkeen tohon heilumaan ota. Ja heti löytyi muutama mato. Miksi mateita kannattaa kalastaa? No se on se, että varsinkin tälle 8 levelillä kuvottaa, tai miksei vähän isommillakin leveleillä, niin kannattaa kalastaa mateita ihan siitäkin syystä, että ne ei tappele hirveästi vastaan. Heiluuks toi muutama kokeilla? Se voi olla, että se jäi heiluu ihan vaan tossa muutenkin vaan. Hidas vähän pidemmälle itse asiassa. Mateet ei tappele hirveästi vastaan. Mikä on ihan kiva. Kiva juttu silleen, että niiden kanssa ei tarvitse painia niin kuin jonkun monnin kanssa, saa painia ihan hirveästi. Ja siis pienemmänkin monnin. Ja sitten kuitenkin ei sen ei tarvitse olla kauhean isoja sen mateen, niin siitä voi saada jo ihan hyvät XP:t ja rahat, varsinkin näillä tasoilla, niin kannattaa tosiaan kalastaa mateita. Mä suosittelen sitä tekemään. Sitä ei löydy sieltä ensimmäiseltä järveltä, ei löydy mateita. Vaan ensimmäiset mateet, mihin sä pääset käsiksi, on tosiaan täällä Winding Rivuletissa. Joo, katsotaan matoa tuossa ongessa, niin te näette, että se on tosi iso. Siis se on, nää Nightcrawlers on varsin isoja matoja. Pitkiä matoja. Niin sanotusti, en tiedä menikö sen tarpeeksi pitkälle. Kuitenkin siinä on tommonen 3,5 metrin syvä. Syvänne tuolla 4,5 metri on täällä. Ja sieltä saa monneja sitten, jos kiinnostaa niinku niitten kanssa painia. Lämpötila putoo koko ajan alemmas, mikä on hyvä juttu mun mielestä. Mä en vaan oo ihan varma, että ollaan vähän liian lähellä rantaa. Voisi kokeilla kyllä heittää vähän pidemmälle. Se voi olla, että mä en tarpeeksi pitkälle tätä nakannu, koska mä toivon, että me saatais muutama made tässä nyt näytiksi. No niin, siinä tuli meidän myös heittoennätys, eli 21,5 metriä, se oli ihan hyvä. Noin. Nyt kun me lähdetään
kaivelemaan matoja, niin joku sieltä kuitenkin tulee kohta taas kilisytteleen kellolla. Toi lämpötila toi 10.2 on aika... On ihan ok. Tosiaan Marja tykkää mitä kylmempää on. Se voi syödä myös päiväsaikaan. Ei tarvi olla tosiaan pelkästään yöllä niin kauan kunnes lämpötila pysyy tarpeeksi matalalla. Eli kuten näette, se pikkuhiljaa nousee toi lämpötila nyt kun päivä alkaa valkenemaan. Minkälainen päivä sieltä on muuten tulossa? 17 astetta on aika lailla, 8-19. Tulee jotain ukkosta, mutta no ei meihin vaikuta, meihin niin kauan tässä pelata. Mutta tosiaan, tältä paikalta olen saanut mateita kyllä. Se on aika hyvin, alkaa jo mun mielestä tuolempaa se se semmonen 3,5 metrin syvänne, että kyllä, voidaan vielä tarkistaa, mikä on tämän paikan ennätysmade. Se on 7,2 kiloa. Hetkinen, täällähän meillä on ensimmäinen kala. Se voi olla made. Jos se on made, niin sit mä nakkaan tuota toista onkeekin pidemmälle. Se voi olla, että meillä ei ole tarpeeksi pitkällä se. Tästä on tullut myös mulle isoja ahvenia. Ja turpaa ja säyneä, että ei pelkästään mateita. Tää ei kyllä taida nyt olla made. Tää on rapu. Freshwater crayfish, no niin. Semmonen. Aika hyvä kokonenkin vielä. Ja siitä tuli ihan kivät XP:t meille. No niin, semmonen yllätys sieltä. Mutta alkaa lämpeä jo ilma sen verran, että mua vähän alkaa huolestuttaa, että ei enää ole välttämättä niin hyvää madeaikaa. No, tuli sieltä nyt sitten kuitenkin rapu meille. Että yritetään sitten jollain joku toinen kerta niitä mateita, jos ei nyt iske. Mutta niitä kyllä... Tulee aika paljon tässä sitten. Se on varsinkin tää aamujen tunnit, musta tuntuu, että on niinku ne parhaat ollut. On aika hyvä kokoinen rapu ilmeisesti. Voi kasvaa 20 sentin mittasiksi. Freshwater crayfish. No niin. Tää oli ihan painoa sitten. Tää jää vähän kilkattaa varmaan meille. En usko, että siellä on ketään. Ketään siellä? No, mennään kaivelemaan niitä matoja. Mutta heti kun se rupeaa siirryt vähän kauemmas kaivelemaan niitä matoja, niin kello alkaa yleensä kilkattaa. Eli se on hyvä taktiikka. Eli sen kun sä lähdet vähän kauemmas kaivelemaan. Ja mikäs siinä matojen pyytäminen on ihan hyvä juttu. Niitä tarvii kuitenkin. Ja niistä saa sitten sitä leveliä lisää, kuten tiedätte. Eli näin skills points, eli harvesting baits on se, mitä totta kai kannattaa nostaa silloin. Sä piti itse tekemään noita syöttejä, niin ei mene niin paljon rahaa. Eli tässä alussa varsinkin jokainen mato nostaa 0.2% sitä sun tasoa. Eli se on ihan hyvä homma. Eihän meillä tietenkään silloin, kun pitäisi näyttää jotain, niin se ikinä silloin mene niin kuin pitäisi. Mut ei se mitään. Meillä ei ole kauheasti ruokaa itse asiassa mukana. Muutama bublikki vai? Jep, bublikki. Tässä silleen semmonen aika radikaali veto, että mä käyn ostaa ruokaa ja edän noi onget siksi aikaa. Tai yleensä sillä aikaa sinne tulee kala. Se on vähän radikaali ja riskialtista veto, mä joskus teen sitä. Myönnettäköön, että silloin kun sä lähdet vähäksi aikaa pois, niin sinne ilmestyy niitä kaloja. Ja jos ei ala tulee kalaa tossa, niin me siirrytään sitten... tännemmäs kalastamaan ihan rahan takia vaan sitten näitä pienempiä kaloja. Tosiaan tossa sillankupeessa on ihan hyvä paikka kalastaa noita otetaan vähän leipää. Leipää ja muutama sugar duck. Patukka, noin. Ja kukkokin sillä huutelee, niin tossa sillan nurkilla on hyvä paikka kalastaa. Tosiaan voit kalastaa siinä käytännössä. Käytännössä mitä haluut, siis silleen, että sieltä, käytännössä mitä haluut, mutta siis voit kalastaa siinä. Yleensä siitä tulee tosiaan ruutanoita, erilaisia ruutanoita, niin siihen kannattaa tottua, että niitä tulee aina. Särkeä tulee siitä, kyllä sit tulee muutakin, riippuen sun syöteistä. Syöteistä.
Se voi olla, että täällä ei oo ketään tullu. Nope. Hiljasta on. Luulet, lämpötila on vähän liian korkealla mateelle, niin me ei voida silleen oikein mitään. Sille me ei ikävä kyllä voida mitään. Mä luulen, että 11,5 astetta niin on jo vähän liikaa. Liian paljon matea mieleen. Me voidaan kyllä siirtyä... mä sit mietin, mitä me tehtäis nyt tässä. Kyllä me vaan siirrytään, otetaan vähän leipää tähän valmiiksi. Siirrytään tonne hankkiin vähän rahaa lisää meille. Mateita ei nyt tullut tällä kertaa tietenkään, kun niitä olisi pitänyt tulla. Yleensä niiden tulee aina yksi vähintään tälleen, kun kalastellaan, mutta... No, aina ei onnistu. Aina se ei vaan onnistu. Lämpötila on vähän liian korkea varmaan. Mitä kylmempi, niin sen parempi totta kai. Yleensä oikeastaan huomaa, että sit kun eka made tulee, niin tietää, että se on semmonen hyvä lämpötila. Itse tykkään niitä kalastaa yöaikaan, mieluummin kuin monneja. Koska se voi olla vaikka 4 kilon monni, niin sen kanssa saa painia jo tosi kauan. Koko yö, peliyö saattaa mennä siinä. Ja sen yhden monnin kanssa painaessa ja sit siitä ei hirveesti rahaa tuu. Tai painiessa on varmaan oikea sana, mutta... Tästä näin. Tää on hyvä paikka. Mä oon huomannut, että tää on ihan hyvä paikka tässä. Ei tosiaan tommoista pienempää kalaa. Pienempää kalaa tulee aika hyvin tästä. Noin. Sitten me laitetaan leipäkin kokeeksi, kumpi nyt on päivän juttu. Noin. Eli tosiaan rahaa kannattaa haalia aina kun vaan mahdollista. Katsotaan muuten, onko täällä Fish Marketissa paljon meidän ravusta. Melkein 10 silveriä, mikä on totta kai hyvä. Ette te satu rapuja tarvii. Tarviitte. Oh, damn it, meidän rapuja tarpeeksi iso. 250 grammaa kun olisi, niin olisi 62 hopeita tehty. Paljon meidän rapuja? Meillä on joku 100 jotain. Joo, 125. Nee. Damn it. Kyllä he, Mr. Crab tuo meille ihan vähän rahaa, kuten näette. Most expensive fish. Eli personal rekordi. Jep, sieltä. Joku vähän isompi kala. Ainakin se kisko jäi. Tää on ihan pulskassa kunnossa oleva ruutana. Jep. Ihan pulskassa kunnossa oleva ruutana oli siellä. Eli kuten sanoin, tää on tämmönen hyvä ruutana paikka. Matalaahan tässä on kuin mitä tässä nyt on. 1,5 metriä syvää. Ei teillä muuten ole mitään diiliä ruutanoille. On, mutta nää on näin pieniä ruutanoita. Sit saa yksi pieni ruutanen saa 0,97. Vähän isompia ruutanoita kun saa, niin sitten kaksi kappaletta, niin 5,90. No sen ei pitäisi olla ihan hirveän mahdoton tehtävä. Voidaan tehdä parit kahvilan tehtävät. Hope so. Tässä meillä oli, mikäs toinen onkin meillä on täällä. No joo, me voidaan heitellä virveliä myös tässä samalla vähän. Noin, break, ja sitten tästä on tullut. Ei täällä mun mielestä, mä en oo haukiin ikinä törmännyt tässä kohtaa. Mut niinku turpaa on tullut tästä kyllä. Riippuen vähän säästä ja näin, mutta haukia ei oo mun mielestä näin matalaa pyörinyt, vaikka nyt luisit, kun saaliskalaa tässä on. Niin vois luulla, että tulisi ehkä, mutta ei oo. Ei oo tullut. Eikä muutenkaan mitään ihan jättiläishaukia ikinä saanut tässä pelissä. Siis niinku 3-4 kiloa on ollut semmonen isoin mitä on tullut. Pieni ahven. Monesti ne iskee, ne ahvenet iskee. Ja kalat ylipäänsä monesti ihan tässä niinku rannan tuntumassa, että sillä lailla, kun ollaan jo melkein saatu vedettyä toi meidän uistin tänne rannalle. Pitäisikö meikä kurkkaamassa varoiksi? Mä en tiedä, kuuluuko meidän kellojen kilinä ihan näin pitkälle. Mitä lagipiikki oli siinä? Okei, kuuluu se varmaan, mutta ei se... Hetkinen. Voisiko tossa nyt olla kala sitten? On siellä. Mä arvelinkin, että kun oli niin löysälle mennyt toi meidän siima. Nyt joku pienehkä ruutana. No joo, sä et ole ihan niin pieni kuin me toivoin, mutta... Et ihan niin pieni kuin mitä mä toivoin. Tässä toissakin ongessa oli kala ilmeisesti.
Vai oliko meidän virvelissä kala? No tästä näkee nyt, kun mihin otan se ylös, niin jos yksi maggotsi vähenee tosta noin, niin sit siellä oli kala. Ei ollut, se oli varmaan meidän virvelissä. Otetaan matoja vaikka tähän kokeeksi. Meillä on kuitenkin aika paljon matoja. No. Siihen. No. Mä kyllä tosiaan pidän tästä pelistä. Tää on todella hyvä kalastuspeli. Jos mä tosiaan pidin Fishing Planetistakin, niin mä rakastan kyllä Russian Fishing 4:sta, että tota välillä näitä tekee ihan sattumalta näitä hyviä peliä. Mä en tosiaan tiedä, että tämmönen peli on tullu ylipäänsä. Tai ylipäänsä tulossa. Joku meidän kello kilkattais se. Jep. Kello kilkattaa. Sä oot sinä. Varmaankin ruutana taas. Nyt saa sellaista vähän pienempi ruutana jouko. Koska mulla olisi meidän kahvilatarjoukset. On tota... Eikö se ollut vaan kaksi isoa ruutta, tämmöstä suht isoa ruutana? Tarkastetaan se nyt. Voidaan tehdä ehkä se tehtä, tai voi olla, että se on saatu tehtyä. Jep. No, meillä on kaksikin sopivaa. Otetaan nämä vähän pienemmät. Noin. Done. 5,90 siitä. Tarvittaisi yksi vähän pienempi. Muutama gibbelkarppikin kävis. Neis. Neis on mielestäni niinku... Onko se nokka särki tai jotain tommosta. Vähän tuonne erikoisempi kala. Ei mun mielestä löydy Suomesta kyllä. No. Ja. No. Joo. Mutta tosiaan. Tää on todella hyvä kalastuspeli. Jos jonkunlaista jotain kalastuspeliä haluatte pelata, niin suosittelen tätä. Suosittelen varauksettomasti. Ilmainen peli tosiaan, niin kuin suurin osa kalastuspeleistä onkin. Mun mielestä se on ihan hyvä juttu, että ne on ilmaisia. Että ne on ilmaisia ja tota... Sitten voi niihin hankkia kultaa ja muuta, jos haluaa. Eli se on ihan oman valinnan mukaan. Sitten kokeillaan vähän tosta kirkkaampaa. Tota... Kyllä mäkin on tähän... Aika monta euroa upottanut tähän peliin. Mutta en mä oo katunut sitä kyllä hetkeäkään, että se on ihan hyvä päätös ollut. Ja tota... Se on... Siis silloin kun on hyvä peli, niin kyllä se mielellään sijoittaakin jonkun verran rahaa. Että mieluummin kuin että sä sitten ostat jonkun semmosen pelin vaikka 30, mikä ei sit todellakaan oo hyvä. Mikä alkaa vaan niinku ärsyttää. Steamissa nyt onneksi pystyt palauttamaan niitä, jos ne ei oo sun mieleen, mutta tota... Kuitenkin silleen niinku, että... Kyllä nyt toivot, että se peli olisi hyvä, minkä sä hankit ja näin, koska... Mutta aina niin ei ole. Aina niin ei ole. Et mieluummin tälleen just, että tää on ilmanen, pääsen pelaamaan tämän, mä näen, että okei, tää on tosi hyvä peli. Mä mieluusti sijoitan muutaman euron. Täällä taitaa olla nyt joku meidän madon kimpus. Joku tosi pieni kala. Chinese Sleeper, 3 XP. Tää on oikeastaan aika madon tuhlaa, tommoset kalat. Tuommoset kalat on aika lailla meillä madon tuhlaasta, mä sanon. En tiedä, onks täällä joku. Ei Chinese Sleeperille muuten ollut mitään tilausta täällä kahvilassa. No ei varmaan, kuka ei halua nyt. Mä harmittaa vieläkin tuon rappu. Mä tässä saatu... ääni meinaa hävitä. Hirveet rahat siitä ravusta. Hyvät rahat ravusta, mutta ei saatu. Otetaan yksi vaikka Sugar Duck. Noin. Tulee parempi mieli. Sitten voidaan Lapion kanssa touhuta. Voitais katsoa myös, että onks täällä tota... No te olette niin lähellä siihen, että voitte jäädä siihen. Joku sai kivan hauen. 3,1 kiloa. Niin katsotaas täältä nopeasti. Onks täällä niitä hyvän värisiä näitä lureja? Nää on niitä pienempiä, sit nää on niitä isompia. No kaikki loppu. Joo. Ne on ollut tosi kauan loppu. Mä en tiedä milloin nää päivittyy nää hommat oikein. Tässä on. Täällä on muuten yksi näitä. Nää on tosi hyviä tää. Eiku, tää on se tosi hyvä. Jep, harmi että näitä ei oo. Lista. Mä en tiedä, milloin näitä päivittyy. Mun mielestä niinku, aina kun mä oon tullut, mä en oo pelannut moneen päivään ja aina kun mä tuun pelaamaan, niin näyttää siltä just, että kaikki on koko ajan loppu. Mä voisin esimerkiksi ostaa kärpäsiä. Mut eihän... Aa, suutari.
Ihan kiva suutari. Suutaristakin saa ihan hyvin tota expaa. Sen niinku kuitenkin, ettei tarvitse olla kauhean iso edes. Täällä ei tarvitse olla ketään vai? Nope. Ketään ei kiinnosta. Ketään ei kiinnosta meidän leipäpallero tällä hetkellä. No ei se mitään. Nakataan takaisin. Semmonen episodi meillä, epistola meillä tässä. Mä toivon, että me saatais yksi pienempi tota ruutana vielä. Me saatais kahvilan tilaus siitä kivasti tehtyä. Kuten näette, siellä kala on. Tossa se näkyykin itse asiassa. Ei näykään. Ei mitään. Tää on koko juttu. Siellä kala touhuilee jotain. Mä en ole ihan varma, onko se kiinni. Kokeillaan. Ei ollut. Se ei halunnut sitä. Se ei halunnut meidän matoa. Koska tota... Se ei alkanut kilkattaa meidän kelloa. Se vaan kiskoi sitä siinä hieman ja päätti, että tää ei oo hänen juttunsa, tää ei oo hänen juttunsa. Noin. Kelasko heitellä virveli vähän aikaa. Voidaan kokeilla vaikka... Tää on... No tää Hypnotic Red mustapunnainen on aika hyvä yhdistelmä, jos... Jos joku niistä kannattaa valita, niin se on hyvä. Myös, mun mielestä se mustakeltainen, mustakeltaisella pisteellä, niin se on myös hyvä. Varsinkin täällä mä oon huomannut. Oldburilla se ei ole ihan niin hyvä. Okei, siinä se kala onkin, se meidän siima menee tossa. Eli tota... Sä et ole niin pieni nyt ruutana kuin minä toivoisin. Vähän pienempi ruutana tarvittais. Mulla olisi meidän täytyy vaihtaa toi mato myös leipään. Me saatais yksi pieni ruutana nyt. Aa, hyvän kokoinen hopea ruutana. Nice. Mulle toi mato ei tuota meille niin paljon... Niin paljon iloa kuin mitä mä toivon. Mä oon huomannut, että näitä matoja saa hirveästi kaivamalla, mutta sit niinku mä en oo ite hirveästi keksin niille käyttöä. Siis joo, sä voit pistää sen maton kerroikkuu ja näin, mut... siihen nähden, miten paljon on mulla... Mullakin on varmaan pari sataa kappaletta, kun mä oon kaivellut. Kaivellut niitä, kun mä oon yrittänyt kerätä lisää leveliä tolle mun tota... Harvesting Bait, eikö se ollut? Jep, Harvesting Baits taidolle, niin tota... Mä oon huomannut, että ne madot jää sitten mun monesti käyttämättä. Mä en oo huomannut hirveästi niille siis silleen... Mulla on niin paljon muitakin syöttejä, että mä en oo kauheasti käyttöä sitten niille loppujen lopuksi keksinyt. Kyllä mä oon niitä välillä kokeillut pohjaongissa ja madonkeja mä käytän enää niin harvoin... Harvoin itse tässä pelissä, että tota... Senpä takia ne on jäänyt varmaan käyttämättä. Mato onkehan ne vois olla ihan kiva pisteä. Mikäs näitten hopeeruutanoitten tarjous muuten oli? Niitä pitää olla... tosi pieniä hopeeruutanoita. No yksi pieni ruutana, kiitos. Tommonen 30-. Nyt saa tulla pieni ruutana. Pieni ruutana, please! Tämmönen mato onkikin sitten käyttöä. Pistetään siihen vaikka maggotti. Luulen, että kalat on vähän syvemmällä nyt, kun on vähän pilvisempää, niin pistetään 40. Aurinkoisella säällä hän on pinnemmassa, se on ihan selvä juttu. Senhän me tiedämme, jos olemme ikinä kalastaneet. Virta vie sitä jonkun verran mukana. Oli tasku lampu pois päältä. Virta vie jonkun verran tuota mukanaan tota... Hop, siellä oli kala, kuten näitte. Se näkyykin tossa heti. Eli virta vie tota mukanaan jonkun verran tota onkee tonne päin, mutta ei se haittaa, se voi jäädä tohon sitten kohtaan. Kyllä se kala sen siitä ottaa, kun se haluaa. Olisiko se vaikka sitten meidän pieni ruutana? Hope so. Kunhan se nyt vaan tarttuu siihen ruutanalta, se vaikuttaa kaiken ton temppun jälkeen, mutta jos mä nyt yhtään näin sitä oikein tossa äsken, kun se tossa pinnassa oli, niin se vaikutti mun sit hopeiselta. Eli tota... Kyseessä luultavasti on hopea ruutana. Okei... Vedäs nyt kunnolla. Se kävi jo veden alla, mä en tiedä riittääkö se. Lopettiks se? Pirulainen. Se voi olla, että se on kiinni siellä, tai sit se ei oo. Ei se ollut. Ei se ollut.
Meillä on toisessa näistä pohjaongistakin vihdoin jotain. Kumpi teistä sen oli, kumpi kilisi? Se on tuo toinen. Se on tuo toinen. Asteria. No ei varmaan kelpaakseen, pitäis kokeilla. Kela taas vähän tiukemmalle tuota. Kelpaaks tää ruutana muuten tähän kahvilatarjoukseen? Ei, säkin on liian iso. Damn it! liian iso. Me ikävä kyllä ollaan epäilee, että meiltä loppuu aika ennen kuin meitään saada niin pientä ruutana. Op, nyt on joku pikkukala, se on Chinese Sleeper. Jep, sinne meni maggotsi hukkaan. Mä luulen, että meidän tosiaan aika on tulee täyteen tässä, mitä mä ehdin kuvata tätä jaksoa, niin ikävä kyllä me ei saatu sitä pientä ruutana nyt tällä erää. Käydään myymässä näin vähän, mitä meidän nyt on. 272, no ei ihan hirveästi hurrata. Mutta meikäläinen Jarsse, toivottavasti tykkäsit episodista kaikesta huolimatta. Olihan meillä rapu siellä ja saatiin yksi tarjouskin täytettyä, mikä on hyvä juttu. Kannattaa tosiaan aina noita kahvilan tarjouksia myös tsekkailla vähän, niin niistä kuitenkin saa ihan kivat rahat aina silloin tällöin sieltä. Voi saada itsellensä, niin suosittelen. Mutta meikäläinen tosiaan Jarsse, kiitos, että olette mukana. Se on tältä erää, moro moi!